Heimoi! Se on pikipiirka siellä taas. Tänään me matkustamme tuolla bussilla, joka tulee nyt tänne asemalle. Eli siis... bussivideoita luvassa. Tämä on M-juna Vantaan koskelle. Joten... Tästä taupunut. Voi olla, että joudutaan hetken aikaa odottamaan sen lähtöön. Vahtaakohan se oli näkyvät jossain välissä. Katsotaan taas. Onkos tuon mennä poissa? Me nyt katselin jo ainakin nyt. Se on myös työpahtoa, kun se katsoo. Hyvä kiva, että... odotellaan hetki tässä. Ja se voiko vaihtaa. Se ainakin on se tuon. Noin. Näin. No nyt se on jo vaihtanut sen kylmityksen, joten otetaan tästä autosta ulos hetkeksi niin, että jos katsoo, että mitä tapahtuu. Minulla on tuollainen. Siitä kai pitäisi antaa se toinen sivu, niin kuin se toinen sivu olisi. Niin kuin. Se on siis kaksijäsenen loppu ja siitä olisi meidän niin kuin vissiin antaa tuo toinen puoli, toinen osa puolet siitä lopusta takaisin. Tälläkin. Siinä on siis... Ai no me mensi, joo joo. Kumpa näistä tulee ulos? Se mä kuitenkin... Venäjän kieltä.
siis. Se on tuossa kohdassa, niin ettei se kun lasten huomioon vähän. Ja tuossa on niin kuin nappuloita muuten, mutta noissa pilveissäkin. Ihan ok. Kuitenkin penkit ovat täysin tuhesti mallia, joku on jättänyt jonkun lehden tuonne penkille. Ja täällä tuossa on tylkki. Se kuuluu jatkossa minulle siis. Joo, tässä pantti, joten sitten tämä on minun omaisuuteni jatkossa tämä okay. Tässäkin vaikuttaa se toki myös kun odotakaa myös pistän tuossa hetkessä pohjoissaan ja tämänkin sillä tavalla teisen kohdissa se toinen kun tiin kättelyssä se on tänne teisen kohdissa kohdin voi mennä heikki. Vissiin. No niin, eli siis. No, ilmeisesti. Tämä on siis. Odotellaan vielä. Sitten pitää tehdä bussi tästä lähtöön. Tässä on mitä noissa mainoksissa on jotakin noista, joka ei pidä paikkansa. Tuossa on minun mielestäni ainakin keskellä ei mitään. Mainokset väittävät, että tuossa olisi kaiken keskellä. Minun mielestäni se ei ole. Se on keskellä ei mitään. Ja sitten. Koska täällä ei ole edes bussiliikennettä kuulella. Paitsi no muutama ehkä. Kuinka aikaisin menee? Tämäkin menee vissiin vain aikaisin. Viikonloppuisin ei tänne mennä mikään bussi.
on kahta minuuttia vai toi puoli, joten 2 minuuttia niin tämä bussi lähtee tästä. No niin, ei kyllä. Kylläkään ole kesä, mutta Ruotsissa. No, oli miten kyllä. Hieman uudempi seitsemän. Tuon perusteella voisi olla jopa aika uusi auto, paitsi että lähetkoneen. Mutta eihän tuo ole edes. Miten tuollaista voi edes olla 2017? Ei se ole niin kuin katujuksia. Tämä on kuitenkin suhteellisen vanha bussi.
this is. Siinä tai sitten sen komealla täytyy katsoa asiaa. Minä nyt yhden tästä. Tällä hetkellä minä kuvan tällä toisella puhelimella, niin siellä niin kuin älypuhelimella, mutta siitä minä yhden puhelimeni hankkiutua ehon ja todennäköisesti hankin ensi alkuun kuvan tällä toisella puhelimella ja myöhemmin ehkä komealla. Ja olen hankin ihan siihen tarkoitukseen uuden V-Logos-komeahan. V-Logos-komeahan hankin siihen. Koska tällä hetkellä minulla on vain GoPro ja se ei ehkä ole ihan sillä.
Nyt sitten näkyy tänne. Uutisten mukaan, Yle Uutisten mukaan Omikron on onnistumassa. Omikronista saattaa tulla sitten. Omikron koronasta saattaa tulla niin valtava. Voi olla, että jopa ensi viikon aikana niin kuin tuo niin kuin voi olla, että se jopa sattee. Delta muuten kohtaan jo omikron.
näyttäisi olevan joku luonnon tai geinetti. En tiedä, että mitä tuo on. Keskellä ei mitään esikkoja tuossa, koska tuossa se ei ole mitään. Vissiinkin ollaan nyt sellaisen kartan puiston kohdalla, joka on ihan päätetty.
Sulla oli kyllä voitaisiin. Minä kyllä mennään. Niin sinne se bussi menee. Nyt minä lopetan tämän videon jo. Eli siis kiitos kun katsoitte. Nähdään taas. Hie hie.